Huominen kasvaa metsästä. Pohjolan puista syntyy myös Versowoodin ainutlaatuiset tuotteet. Olemme kotimainen perheyritys, josta on kasvanut Pohjois-Euroopan suurin lava- ja kelavalmistaja. Oma puunhankinta ja sahatavaratuotanto mahdollistavat korkean toimitusvarmuuden. Noin 900 huippuammattilaisen voimin valmistamme ja myymme ensiluokkaista sahatavaraa ja erilaisia jatkojalosteita, kuten liimapuuta, höylätavaraa, puupylväitä ja puupakkauksia, kuten kaapelikeloja. Kaapelikelojen valmistuksessa hyödynnämme ISPM 15 standardin mukaista sahatavaraa, joka käytetään tehokkaasti ja taloudellisesti. Pidämme toiminnassamme aina huomisen mielessä ja kehitämme sitä jatkuvasti. Kelojen halkaisijat vaihtelevat 600 mm aina 3800 mm asti. Valmistamme tehtaissamme vuosittain noin 5 miljoonaa kaapelikelaa, lavaa ja muita puisia pakkaustuotteita. Toimitamme kaapelikelat asiakkaillemme joko kokonaisina tai osina, ympäri maailmaa. Mutta mikä tekee meistä erityisen? Olemme omavarainen puuratkaisujen valmistaja, joka uskoo tinkimättömään ja rehelliseen tekemiseen. Lupaamme rohkeasti ja pidämme lupauksemme, niin toisillemme kuin asiakkaille. Sinä haluat maailman parhaat puuratkaisut. Me haluamme tarjota ne.